saatiko korjattua vähän, että me taas... Saatiko korjattua vähän, että me ei taas... Yksi piste, punainen. Miekka. Yksi piste, punainen. Miekka. Kolme pistettä, sininen. Miekka. Yksi piste. Yksi piste, sininen. Kaksi pistettä, punainen. Miekka. Kaksi pistettä, punainen. Miekka. Yksi piste, sininen. Miekka. Ei pisteitä. Miekka. Tuomari. Yksi piste, punainen. Yksi piste, punainen. Ottelu, punainen.